Ja sitten mennään, kuulkaa, taas kovaa vauhtia. Tällä kertaa Ranskan vieraspaidat. Ja täältä löytyy kyllä hienoja paitoja. Antakaa mahdollisuus. Täältä löytyy epäonnistuneita, mutta täältä löytyy hienoja paitoja. Täältä lähdetään koluamaan tätä läpi ja tuttuun tyyliin tuossa videoalla taas linkki, jos haluatte tehdä oman. Ei ole todellakaan pakko, mutta jos haluatte pohtia, minkä paidan te laitte sitten ykköseksi, niin käykää tekemässä se. Mutta lähdetään liikkeelle. Toulouse. Mä sain kotipaidasta sanoin, että tykkään väriyhdistelmästä. Siinä oli violetti ja valkoinen. Vieraspaita, violetti ja tumman violetti todennäköisesti. Hämmentävää, että kaksi vähän samantyyppistä paitaa on koti- ja vieraspaita. Mutta mä tykkään tästä värikombosta, joten ne menee tonne hieno osioon. Vähän toi turhan isoon tuo pääsponsori, mutta kaikkea sitä on antaa. Strasbourg, jolla oli ihan hieno kotipaita, on nyt sitten vieraspaita. Ja kuten sanottiin, niin noita omituisia, mitä ei ehkä muissa sarjoissa ole, nämä muutamat sponsoripaikat, mitä Lego Evanissa selvästi on, niin on myös täällä vieraspaidoissa tulossa aika paljon näitä omituisia paikkoja, mutta tää on mun mielestä ihan varteen otettava paita ja menköön OK-osioon. Stade Rennais. Mikä tää on? Siinä on joku idea varmasti noilla viivoilla. Miksi nää loppuu kesken nää kaksi viivaa tossa? Ei iske mulle. Sorry Stade Rennais. Miette nää osioon. Stade Reims taas. Tylsä väri. Tota noin. Nää osioon. Tylsä. Ja Stade Prestoisioni, herranen aika sentää. Jourt Maalo. Jumalauta, että on mainoksia. Sori. Miette Bolti Hodari-osastolle. Tää on mainosliivi, tää ei oo pelipaita, tää on mainosliivi. Ja näitä näkyy suomalaisessa urheilussa ihan liikaa. Suomessaan kukaan ei pelaa pelipaidalla, vaan mainosliivillä. Lens! Yksi lens yli, no joo. Hyvännäköinen paita. On lähdetty testaamaan ja testaus on ihan onnistunut. Hieno on lens tällä paidalla. Näyttää ihan lensin paidalta. PSG! Ja. Aina, kuten sanottu, niin aina PSG:ltä oottaa hienoa paitaa ja onks tää sitä? Ehkä tää on. Kyllä tää on itse asiassa ihan tyylikäs ja näin pelejä, missä PSG pelaa tää paita päällä, niin tää on loppupeleissä ihan tyylikäs paita. Valkoinen paita, mihin saatu ihan kivasti PSG-värit tohon sponssin kautta niin kun tehty kivasti yhteistyötä ehkä Qatar Airwaysin kanssa, että saadaan kivasti näyttää toi. Päästi hienoa tällä kertaa. Marseille ja hieno paita. Ehdottomasti hieno paita. Tämmönen voisi olla vaikka huuhkajienkin paita joskus. Tän tyylinen. Simppeli, yksinkertainen ja hieno. Marseille, hienoa. Ja sitten, kuten puhuimme siinä edellisessä, että Lyon ei ole kentällä näyttänyt tällä kaudella mitään, mutta pelipaidoissa sitten näyttää ja näyttääkin sitten olan takaa kaikille muille. Ihan jäätävä hieno paita. Ja toi Lyonin vanha logo on ihan törkeen hieno tässä paidassa. Joten Lyon ansaitusti aplodien saattelemana. Paras osio. Herranen aika, miten hieno paita. Niche. Ja tästäkin puhuttiin viimeksi, että yksinkertainen on välillä hienoa. Ja Niche kyllä tekee sitä varsin hyvin ja menee kyllä tällä paidalla hieno osioon. Nantes. Puhuttiin viimeksi, että Norwich voisi ottaa mallia Nantesin paidasta ja jatkan samalla sanoilla. Voisi ottaa vieraspaitaankin esimerkkiä Nantesin paidasta. Mun mielestä varsin hieno paita. Ei kuitenkaan ehkä ihan yllä tuohon niin hieno kategoriaan, kun vertailee näitä paitoja, joten Nantes saa tällä kertaa mennä OK-osioon. Montpellier. Taisi viimeksi olla kotipaita, taisi olla, jos oikein muista, niin nää osiossa tai OK-osiossa. En mä tiedä. Ehkä tää menee kuitenkin. Mä en oikein näistä Montpellierin paidoista koskaan tykännyt. Aikoinaan, kun niillä oli Intersport isona pääsponsorina, ne oli tosi hienoja paitoja. Ehkä mulla on jäänyt vähän hampaankoloa, ettei sitä enää oo, joten Montpellier menee nää osastoon.
Mets on lähtenyt kokeilemaan ja kokeiluhan on onnistunut. Hienot liekit tulee tuolta paidan pohjasta ja on onnistunut paita. Harmi, että on noin paljon sponsoreita, mutta Mets päästä hienoa, ehdottomasti. Sitten meillä on Lorientin paita, joka on kans mun mielestä ihan varsin onnistunut paita. Lähdetty testaamaan vieraspaitaa jotain vähän erilaista. Se on mun mielestä ihan okosti onnistunut. Ei kuitenkaan ehkä ihan päästä tonne hieno paitojen kategoriaan, mutta ok paita. Sitten meillä on Lille, joka on antanut jonkun lapsen maalata heille oman paidan. Aina välillä kun lapsi antaa tehdä, niin ei se aina ihan priimaa ole. Mutta ok paita, ei tämän mitenkään rumaa ole. Ihan hyvä yritys, mutta ei nyt ehkä ihan osunut maaliin. Le Havre lähtenyt testailemaan heilläkin Vinmaxi. Siellä oli joku toinenkin jengi, millä oli Vinmaxi logona. Mun mielestä ihan tyylikäs. Ei tässä nyt niinku, no en tiedä. Nyt kun rupes miettimään, että eiku hetkonen. Onhan tää, tämähän on karttaa ja vaikka mitä täällä paidan alaosassa. Taas kun menin katsomaan liian nopeasti. Kyllä täällä HKC pääsee. Olisin ehkä laittanut nää osioon, jos ei että karttaa olisi näkynyt. Että olisi ollut ehkä liian simppeli, mutta menköön OK-osioon. Sitten meitä löytyy Clementin paita. Aika tylsä. Ihoissa vähän yritystä, jotain muuta, mutta tylsä. Mä pistän tämän Bolti Hodari-osasta. On epäonnistunut paita. On siis kesken suunnittelu on luovutettu ja päätetty, että ei jaksa. Ja siitä nyt kärsii sitten koko jengi. Viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, AS Monaco. Visit Monaco -sponsorina ihan jäätävän täydellinen sponsori tohon kohtaan. Mustakultainen, logokultainen, Hummelin logokultainen. Täydellinen paita. Menee Lyonin kanssa kahdestaan paras osioon. Bravo Monaco. Ja näin, olemme päässeet taas torstaisen pelipaita-arvostelun loppuun. Lyon ja Monaco kärjessä. Ja sitten siitä vähän alempana PSG:tä ja Marseille ja näin. Mun mielestä aika hienoja paitoja loppupeleissä. Aika monta näissä Ranskan liigan vieraspaidoissa. Hei, kiitos katsoit videon. Napauta kanava seurantaan. Helppo, ilmainen tapa tukea kanavaa. Ja nappaa myös Instagram-seurantaan. Sieltä on tulossa mun mielestä arvontaa tässä ihan lähipäivinä, joten pistä se seuranta. Hei, kiitos katsoit. Moro!